Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa 50 brekkien pariin. Tänään mä oon täällä kokkaamassa, koska Miisa on ahertanut koko vuoden niin kovasti, niin mä ajattelen, että jos mä autan tässä yhdessä brekkiessä, niin kuin kunnon herrasmies tekee. Tänään me tehdään aamiaiseksi tollanen avokado toast leipä ja inkivääri shotti. Avokado toast leipään tarvitset 2 paahtoleipää, vegemiteä. Ei tää niin paha oo. Okei, nyt tuli semmonen oksennus. Oh my god! Ei vaan. 2 paahtoleipää, tuorejuustoa, 2 avokadoa, suolaa ja pippuria. Inkiväärishottiin tarvitset palan inkivääriä ja sitruunaa. Nyt on aika aloittaa, joten laitetaan suojalla sit päähän. No niin, eli me aloitetaan sillä, että laitetaan nämä leivät tollaseen leipägrilliin sen takia, koska meillä ei ole paahdinta täällä. Sinne he menevät. Mutta siis pyydettiin tähän sen takia, koska mä olen niin hyvä kokki. Mä harvoin teen kokkivideoita YouTubeen sen takia, koska mä olen niin hyvä, että muille tulisi ikävä olo. Sillä välin voidaan pistää nämä avokadot kuntoon. Mä halutaan niistä sellaisia kivoja sliceja. Otetaan se kivi sieltä pois ja sitten me tehdään niistä sellaisia kivoja sopivia sliceja. Näissä on nyt kaikissa noin kuoret, musta tuntuu, että mä saan ne siistimmin pois, kun ne on tällaisina pikkusina. Joku voisi väittää, että tähän on parempikin tapa, mutta en usko. En usko. Siis joku niin väittää. Mutta tää on tosi hyvää, tää tällainen avokadoleipä. Yksi mun henkilökohtaisista lempiaamiaisista. Tää on hyvin simppeli, jos osaatte voidella leivä, osaatte tämän prosessin. Voitelet leivän tällä tuorejuustolla. Sitten tähän vaan levitetään tuo avokado. Tähän malliin. Tuo pääsi vielä tuonne väliin. Katsotaan saako me jotenkin nätisti ne kaikki tänne. Näin mä yksikin avokado riittää ilman muuta. Ja sitten finishing touch. Svart pepper, musta pepperi. Noin. Sitten vielä a little bit of salt, vähän syölää, näin. Nyt siirrytään päivän toiseen osioon, jonka nimi on inkiväärishotti. Tervetuloa tänne kokkauspöydän itäsiipeen. Meillä on tässä tällainen täydellinen shottilasi. Kun aloitetaan tällä sitruunamehulla, puristetaan sitä vähän tänne kuppiin. Tavoitteena on siis ensin puristaa sitruuna, sit höylätä sinne tai inkivääriä, siivilöidä se ja kaataa sitten tosiaan pelkkä mehu tuonne kuppiin. Joku Suomen puristusliiton puheenjohtaja varmaan aivan kringeissä, että mitä sä teet siellä, mutta näin me tätä tehdään. Se ei ole iso diili, jos sinne tulee siemeniä, koska ne siivilöidään sitten kuitenkin pois. Se on aika hyvin puristettu tuo kokonaan tuo sitruuna tuonne. Ja sitten then it's time to grate the engineer, eli nyt on aika inkivääri sitten tuota hioa. En osaa sanoa paljon tätä inkivääriä laittaisi, mutta lähdetään nyt siitä, että meneis melkein kokonaan. Te tiennyt, niin inkiväärisotti on todella terveellinen. Ite juon pelkästään niitä. Korvannut veenkin siitä, toimii. Tuo inkiväärisotin tavoite on tuntua kurkussa kuolemalta ja maistua hyvältä. Eli toivotaan, että tuo nyt tuntuu. Ja sitten siivilöidään se yksinkertaisesti tänne kuppiin. Aika paljon meni ohi, mutta aika paljon osui kuppiinkin. Tässä on meidän inkivääri-shottimme. Tuolla on meidän leivämme. Mennään tarjoamaan ne Miisalle. No niin, huomenta ja aamupalamme, madame. Voi pojat. Voi pojat. Pääsinkö se siltä edes ylös? No niin, kerro MP ja 0-5-5-5 arvio. Osaanko mä semmosen esittely. Kuvauksen? Joo. Tässä on avokado toast, jossa on tuorejuustoa, avokadoa ja suolaa ja pippuria. Vähän niinku kahvilla kuumassa. En oo kuullut.
Etukuvat. Sitten tuota, ja täällä on niinkun inkivääri shotti. Onks tää se pippuripurkissa? Sulla ei ollut muuta. Onko se nyt ihme, ettei tota shottilasia löydy tästä taloudesta? Niin kyllä. Ja tuota, tuohan haisee ja maistuu varmasti kuolemalta, mutta niinhän se kuuluukin. No niin, testis. No jaa, 1/5. Ei, parempaa kuin kuumassa. Ai saakelin, saakeli. Hyvä. Onko? Mm. No hyvä. Maista toista. Mä maistan. Leipä on jäänyt vähän pehmeäksi. Niin, se voisi olla ehkä vähän rapsakampi. Mm, mm. Mutta ei mulla paahinta nyt. Niin, kyllä. Tää tuorejuusto on hyvä täällä. Joo, tää on itse asiassa hyvä. Mä annan tälle 4/5. Koska tää on muuten erinomainen, mutta leipä on saanut ihan vähän olla semmonen rapeempi. Okei. Okay. Mutta oli hyvä. Kiitos. Joo, mä oon ihan samaa mieltä, toi leipä jää vähän veteläksi. Mä en nyt veteläksi, mutta... No mutta kuitenkin. Ykösellä huivii. Totta kai. Oi kamala. Tätä on ihan hirveesti. Eikä oo. On! Okei, okay, let's do it. Pohjanmaan kautta. Oh my god! Paljon sä laitat inkivääriä? Kyllä mä laitoin jonkun verran. Mut tää tujahti. Niin. Tää on melkein tujakampi kuin mitä tuon aikaisemmin maistettiin. On, huhu. Mutta me jatketaan täällä aamupalan syöntiä. Toivottavasti tykkäsitte tämmöstä spessuprekkiästä, jossa joku muu kokkas kuin minä. Te ootte mun naamaa nähnyt ihan tarpeeksi näillä prekkieillä. Mut jatketaan taas ensi viikon maanantaina. Ja ei muuta kuin mukavaa päivän jatkoa. Kiitos Tomakselle aamupalasta. Niin ja kertokaa tosiaan, että jos haluatte tän SuomiTuben parhaan kokin videoita nähdä enemmänkin tuota näitä kokkausvideoita, koska tota, meikäläisillä on se juttu, että kun eihän sitä kehtaa tehdä, kun on niin hyvä. Niin, aa, niin totta. Eikö niin? Kyllä. Kyllä. Mut joo, kiitos paljon, että katsoitte ja minä nähdään ensi videossa. Moi moi!